Ja nyt saapuvat kilpailijat. Savon Herkules 1991 alkaa. Ja Savon Herkules kilpailun järjestää tänä vuonna kuten aikaisemminkin. E-Body ja promottorina toimii E-Bodista kisojen järjestäjä Vesa Koponen. Ja sitten saamme tänne kilpailija. Ja voimakkailla isoilla autoilla ja moottoripyörillä saapua tänne isot ja voimakkaat miehet. Kilpailijat ovat paikalla. Ja ensimmäisenä kilpailijana saako esitellä 120 kiloa on miehellä painoa, pituutta 180 senttiä. Ja aivan täältä naapurista Tarmo Mustonen. Seuraavana kilpailijana, kilpailija numero 2, Helsingistä 190 senttiä on miehellä pituutta, painoa 130 kiloa ja varsin kokenut voimailija Ilkka Kinnunen. Seuraavaksi tietenkin kilpailija numero 3. Hän on Oulusta. Vellu Conan Barbari Jatli 187 senttiä ja 110 kiloa. Ja kilpailija numero 4. Voimanoston maailmanennätysmies. Miehellä pituutta 2 metriä 1 senttiä, painoa 140 kiloa, Pasi Paavisto. Ja kilpailija numero 5, 145 kiloa, 192 senttiä, vuoden 89 maailman vahvin mies. Euroopan Herkuleskisojen kakkonen tältä vuodelta Englannista Jamie Reeves. Ja kilpailija numero 6, voimanoston maailmanmestari, hallitseva maailmanmestari, 117 kiloa, 120 senttiä, Mr. Batman. Hallitseva voimanosto maailmanmestari raskaassa sarjassa. Sitten kilpailija numero 7. Onko hän maailman vahvin mies? Hän on Euroopan vahvin mies, European Hercules. Vuonna 90 hän on European Hercules vuonna 91. 140 kiloa, 194 senttiä. Helsingistä Riku Kiri.
Sitten viimeisenä kilpailijana, kilpailija numero 8. Voimanoston moninkertainen Euroopan ennätystehtailija, voimanoston pohjoismaiden mestari, Salon Herkules, 125 senttiä, 140 kiloa, Ismo Aavan. Ja meitä viihdyttämään tulee myöskin tavon aikana suoraan Helsingistä isot pahat tytöt, Big Bad Girls! Siis isoja, pahoja, rumia ja kauniita on meillä tänään tällä näytillä. Miesten keskipituus on tuossa 188 sentin pienoilla ja keskipaino 125 kilon pienoilla, joten kova... ...tahtoisin vetää luokseen. Tarvolla tuollaiset tulee luokseen, niin kiharatkin oikein tuossa otsalla. Ja sitten kovat kannustukset Ylä-Savon omalle pojalle, kunhan veto lähtee tuosta käyntiin. Ja sieltä lähti kauta tulemaan ja reippaasti tulee. Ja rajusti vetää Tarmo. Otsa tuoda tuolta ja auto tulee kuin tuleekin. Vielä metri noin matkaa ja nyt tuomari otti ajan. 26,78 sekuntia. Veli-Pekka Jacklin, Conan Barbari. Ja siinä Ilkka hieroo magnesiumia noihin karhumaisiin kouriinsa ja valmistautuu rajuun koitokseen. Yhdeksän
14 sekuntia ja yksi sanaslaskunti päälle. Toiselle tulee Pasi Paavisto. Eli Conan Barbaari vei Pekka Jaklin johtaa vielä tällä hetkellä. Nuori mies loukkasi viime vuonna itsensä, mutta on nyt tekemässä comebackia Euroopan erikoiskilpailussa. Pari viikkoa sitten Kattonen. Kilpailuhan voitti, kuten varmaan kaikki tietävät, oma miehemme Riku Kiri. Mutta nyt siis Jamie Reeves. 192 senttiä, 145 kiloa. Ja rajusti vetää Jamiekin. Hän on hieman erilainen tekniikka kuin muilla pojilla. Hän käyttää myös jalkoja tuossa apunaan. Ja nyt katsotaan, minkälaisen ajan tuotti tällainen sekki. Kaksikymmentä sekuntia. Eli tuolla kattojen rajassa roikkuminen varmaan antaa voimaa myöskin käsivarsiin. Räystältä räyställe hyppiminen kehittää myös selkälihaksia, kuten näette, ja hyvä aika on tiedossa. Ja käsittääkseni johtoaika näytti sen verran kovalta tuo meno. 17,8 sekuntia ja Batman johtaa. 191. 194 senttiä, 140 kiloa, Riku Kiri. Ja siinä nuuskitaan hieman ammoniakkia, että aukeaa nuo hengitystiehyet ja happi riittää tuossa suorituksen aikana. Ja Riku Kiri on töissä tuolla. Ja rajattava kohteet hallitsevalla Euroopan mestarillakin. Ja auto on maalissa nyt. Ja. Hallitseva Euroopan mestari näytti, että miten autoa vedetään. 15,93 sekuntia ja ylivoimainen johto. Keväällä ja nyt comebackia tekemässä akillesjänne teipattuna Ismo Skootterikostaja Oman 140 kiloa 185 senttiä. Ja katsotaan, miten tuo leikattu akillesjänne vaikuttaa miehen suorituksiin ensimmäistä kertaa kovassa koitoksessa tuon parin kuukauden takaisin leikkauksen jälkeen. Ja rajusti vetää myös Skootterikostaja. Ja auto maalissa. Ja 22 sekuntia ja yksi sanaslaskunti päälle. Ensimmäinen laji kuorma-auto vetoa takanapäin ja sihteerikko varmaan kohta tuo minulle lista, jossa on sitten järjestys tämän ensimmäisen lajin jälkeen. Ja sen verran minäkin muistan, että tämän osakilpailu voitti Riku Kiri. Ja toisena on Mr. Batman, mutta siitä eteenpäin sitten voin luntata tuolta paperista. Ja seuraavana lajina on niin sanottu farmarikävely, farmer's walk, jossa normaalisti kannetaan sellaisia maitopääläreitä, jotka painaa hirveästi ja
kokeillaan kuinka pitkälle niitä jaksetaan kuljettaa, mutta nyt ollaan tehty tämänkin tällainen suomalaiskansallinen muunnos. Tuolla näette kaksi tuommoista kolmesta, tai yhteensä siis kuudesta ratakiskon kappaleesta hitsattua, sanoisinko systeemiä, jotka... Ja siellä tulee Tarmo Mustonen. Ja kello näköisesti tuntuu vielä, toivottavasti ehti vaan kellään sitten varpaiden puolella. Ja tuolla päässä on sitten käännöspaikka, jos rataa ei riitä, niin tuolla päässä voi kääntyä ympäri ja kulkea vielä takaisinkin näiden kanssa. Ja siitä läheltä varmaan näette, minkälaiset ilmeet on miehillä, kun 216 kiloa kuljettaa mukanaan. Ja pitkä matka kaltoi Tarmo. Ja hieman kuin Aku Ankka hakkaa tuo kävely, mutta kun 216 kiloa on käsissä, niin ei se ole ihmekään. Ja Ilkka joutuu tekemään käännöksen tuolla päässä. Rata ei riittänyt hänelle. Ja joutuuko lähtemään vielä toisenkin käännöksen. Nyt alkaa näyttää todella kovalta tuo touhu. Ja siihen lisäti painokunta. Pitkä tuli. Tietenkin Timo Saurus, Isoinen osuuspankki ja Isoinen urheiluliike. Ja sitten veli-Pekka Jaklin. Veli-Pekka kantaa rautoja ja hän on ensimmäisen lajin jälkeen kolmantena, mutta miten onnistuu tämä toinen laji? Ja hurja näköistä on hänenkin kauttotyylinsä, mutta vielä ainakaan ei askel paina. Joskaan ei ole kovin pitkä. Ja kantaako radan päähän asti? Ja joutaako vielä tekemään käännöksenkin, se selviää aivan kohta. Ja juuri tuonne radan päähän asti riittävät Hollannin voimat. Ja niin lähti matkaan lähes juoksuaskelin Pasi Paamistoon. Ja Pasi Paamisto ainakin joutuu tekemään tuolla täyskäännöksen. Ja riittääkö tämä toinen karataosuus? Kevyen näköisesti vieläkin tulee, mutta nyt alkaa jo ihan. Ja... Hurjan näköistä hommaa. Ja ensimmäisen osuun nähdään kuruksi. Ja toisen osuun nähdään kävelyyn tulleesta pikakävelyä. Kotoisin Ouvaisista ja nykyään asuu tuolla Ouvan puolessa, eli on Ouvasta Rahja, Ouvan urheilu ja Ouvan lämpöinen.
ei tällä rata riittää missään räppärillekään. Sen verran on tuolla räiskäisten reunoissa roikuttu, että näppivoimat ovat kasvaneet. No niin. Ja sieltä lähtee edes toiselle osuudelle. Vieläkään ei ole avuankattanut ja nyt. Kun saada pitkällä kannata itse läpi autosilla. Ja kuulemma selkäliaste kramppi ehtyy tuosta tuo valtateko. Karju varmasti kantaa on. Hyvä mahtaa tuolta toistakin osasta. Kun haluat huokata auton, puhelin, videotunnin tai niiden, tulet Timo Sautsen esiin. 89 on silloin oli 5 mulle ja Artsen kummallakin. Mä jäin toisen kuulosin laivoin tuli vähemmän. Hänen hyvä ystävänsä Riku Kirjo.
Tokarat ja Arsiakon, sitten oltava Ilkka Tiivikossa. Tarkoisen on nojataan ja tuo pidettävä panto sitten ei saa kovahtaa tuon perineisiin missään vaiheessa. Ja se ei saa kovahtaa myöskään sen yläpantoon, ei alakankoon eikä sinne pystytankoihin. Ja murja kiinni kasvoillaan. Taistelee Ilkka Kinnunen. Se on valtava paine ja polttu ja rasitus, mikä tulee kohdistuun haltioihin tässä liikkeessä, kun maitolakko alkaa tehdä siellä tehtäviä, niin tuska on tosiaan kova. Tässä me lähdetään näin, kuinka mies tuo miestä lisää rapisee. Ja nyt tulahti kanto pelineeseen. Sekuntia Ilkka Kinnunen. Ja Pekka Kornon Barbari. Ja kuinka kauan voittaa tällä käsinostasta kannatellaan, se selviää varmaan aivan lähiaikoina. Ja sitten takapuoli ja arkeamo pysyttävät siinä tangossa. Ja sen pidettävä tango ei saa kolahtaa siihen perineeseen missään vaiheessa. Ei ylös eikä alas teitä sinne pystytään pois. Ja 30 kilon paikkaa tuo, koska se on tosi hurja paino kannattaa suorilla käsillä. Ja tuohon katsoa myöskin, ettei mikään tasapuoli eikä hankkia tilkaa tuolta putkesta, eikä tuo tanko palaa mihinkään. Ja suuri elinä on vielä kasvoilla ja varpalla kärisee. Ja ilmeisesti siellä tasapuoli ihmisiin tankosta, koska tuomari keskeytti. Ja 13,94 sekuntia Veli-Pekka Jakli. 10 sekuntia. Koska me olemme Sasi Saavisto, Saavistoksen ja Ilmarikion päättämäinen. Ja seuraava kuuntelun palautu varmaan kärkein ollaan menossa tällä hetkellä. Ja siihen vielä osia päälle. Thank you.
115 kiloa painaa tuo kivi, se on pyöräistä hankalaa tai kotettaa.
Yeah.
Thank you.
39 metriä 20 senttiä kantoi Via ja Riku Kiri. Joka on hallitseva maailmanvahvin mies ja Reikertan maailmanvahvin mies.
Siegmanson jäi toiseksi. Kolmanneksi toiseksi tuli Jerry Reeves, vuoden 1989 maailmanpalvin mies. Ja voittaja on tietenkin Riku Kiri. Ja Rikun aika 18.57 sekuntia ylivoimainen johto. Kyllä varmasti näyttää. Ja toisen sillä lailla, että seitsemänneksi tuli Tarmo Mustonen, kuudenneksi Veli-Pekka Jacklin, viidenneksi Ilkka Kinnunen, neljänneksi Ismo Oman, kolmanneksi Jamie Reeves, toiseksi Pasi Paavisto ja voittaja sitten viimeisessä lajissa, kuten kaikissa muissakin lajeissa, oli Riku Kiri. Kahdeksanneksi on sijoittunut siis Mr. Batman, joka keskeytti kilpailun loukkaannuttua tuossa jo ennen ensimmäistä puoliaikaa. Seitsemänneksi pistemäärällä 14 on sijoittunut Tarmo Mustonen. Ja sitten pienet sulkot siinä ja aplodit. Ja kuudenneksi pistemäärällä 19 on sijoittunut Veli-Pekka Jacklin. Ja Tomi Saarimainen on sitä kättelee. Ja halataan ja pussataan ja kokeiloidaan, jos ei nähdä. Sitten viidenneksi on sijoittunut pistemäärällä 26 skootterikosta ja Ismo Oman, joka teki näin ihan upean palun näiden voimaloiden. Ja skootterikosta ja Pipokin siinä tipahti. Sitten neljänneksi on sijoittunut pistemäärällä 27 Helsingistä Ilkka Kinnunen. Hienoa. Ja sitten siirrytäänkin näihin mitalimiehiin, joten saako pyytää astumaan tuonne lavalle. Pistemäärällä 32 on sijoittunut kolmanneksi Pasi Paavisto. Ja hieno ja upeat aplaudit Pasi Paavistolle upean suorituksen jälkeen. Ja komea pokaali sieltä Iiponin puolesta. Käydään sitten kättelemässä ja sulkottelemassa ja halailemassa. Ja toiseksi on sijoittunut vieraamme Englannista 36 pistettä Jamie Reeves. Ja Jamie kättelee tuossa vielä maailmanmiehen elkeen kaikki kilpailijat. Ja jos joku ei ole vielä arvannut, kuka on voittaja, niin kehottaisin käymään peruskoulun uudestaan. Täydellä pistemäärällä kaikki kuusi lajia on voittanut. Ja puolusti mahtavasti viime vuotista Savon Herkules-titteliä 48 pistettä Riku Kiri. Tänä iltana 8 jälkeen. Kiitoksia. Lähemme ensi vuonna.